Me tehdään Antille tässä vanha taikatemppu. Näin päin on helppo tietää, missä on punainen kortti ja missä on musta kortti. Näin päin on huomattavasti vaikeampaa. Mutta näinkin päin se on vaikeeta, jos sinne ottaa vielä yhden kortin mukaan. Eli käyttää kahta mustaa ja yhtä punaista. Niin nyt on vaikea tietää, missä punainen kortti on. Ja huijari kysyy aina, että missä punainen kortti. Lyötkö vetoa, että se on tuolla? Kyllä. Ja tietenkin lyö, mutta se on täällä. Koska on tehty huijaus. Se on oikeasti täällä. Vaikea tietää, vaikea seurata. Jos mä sanon, että missä on punainen kortti, kaikki sanoo, aah, helppo tietää, punainen kortti. Se on helppo tietää, se on tietenkin täällä. Niin eipä olekaan, se on nyt ollut täällä. Se menee aina väärin. Mä pan punaisen kortin pois, nyt on tosi helppo seurata, koska mä käytän kahta mustaa korttia. Kumpi näistä on punainen kortti? No se on helppo sanoa, kun tuossa on punainen tausta. Mutta olisi se muutenkin ollut oikea vastaus, koska musta kortti on täällä. Eli tätä on mahdoton tietää. Tässä ei kannata lyödä vetoa. Jos sanotaan 50 vetoa, missä on punainen kortti? Täällä tietenkin, eikö niin? Mm. Mutta ei, kun se on mun taskussa. Sitä ei monesti ei tule seurattua sitä, mitä paljon näitä taikuri laittaa taskuun. Ja me puhutaan paljon. Ja älkää uskoko huijareja, älkää pelatko ikinä huijaren kanssa. Siksi taikurit tekee näitä temppuja, että me kerrotaan, miten näitä tehdään. Et sä et voi tietää, jos mä sanon, että mä panen punaisen taskuun. Mutta mä voin jättää sen myös pöydälle, eikö voikin? Tai jos mä sanon, että mä panen mustan kortin pöydälle, mutta mä voin panakin punaisen kortin sinne. Vaikka sä näet, että mä laitan mustan kortin, koska ainoa musta kortti on mun taskussa. Ja muut on punaisia. Älkää pelatko huijareiden kanssa. Simo varoittaa.